elelipä metsässä jänisperhe. Isä, äiti, 15 poikaa ja yksi tytär. Tytär oli hyvin taloudellinen ja osasi valmistaa 14 porkkana ja 12 kaaliruokaa. Aivan äskettäin tytär oli saanut paikallisesta sanomalehdessä jänöjääräyksissä ensimmäisen palkinnon porkkanaplotiikan valmistusohjeesta. Palkinto teki hyvää, loi mainetta ja kuuluisuutta koko perheelle ja perheenjäsenet olisivat olleet iloisia, ellei... Niin. Ellei poikien joukossa olisi ollut miekkonen, joka ei ollutkaan tavallinen jyrsiä, vaan jota nimitettiin hännäkkääksi ja tietysti siitä syystä, että tavanomaisen hännännökörön tilalla tällä oli pitkä ja tuuhea häntä. Asiaa surtiin miehissä ja naisissa, mutta minkäs teet? Häntä on ja pysyy herättää hämmästystä ja kyselyjä monenmoisia. Onko suvussa ollut aikaisemmin tuollaista, jolla on ö, ö, nolo sanoa, mutta peräpäässä tupsun sijalla sojotin? Kettukopoloisella on isänä ollut vaiko kissa. Markkinoille tuo olisi vietävä, tienaisi porkkanansa edes. Isä ja äitikin lopulta hermostuivat. Kaksi kertaa olen tänään jo kompastunut häntääsi, äiti sanoi. Etkö saata olla liputtamatta häntä housuihin, ja heti komensi isä. Sisko ja veljet ähisivät ja puhisivat. Leikkimaita oli ympärillä vaikka millä mitalla, mutta mitäpä iloa leikkimaista, kun niillä oli toisiakin leikkiöitä. Ja kaikki nauraa kätkättämässä hännäkkään nähdessään. Minäpä näytän mokomille, hännäkäs ajatteli ja alkoi pakata. Pakkasi laukkuun porkkanoita, aurinkolasit, haitarin ja hammasharjan. Lentää leuhautti jäniksenä reittikoneessa Kanarian saarille ja joutui ensitöikseen tulliin. Jäniksen passi, sanoi tullimies. Mutta kun hännäkäs ei ymmärtänyt vierasta kieltä, niin arveli vain, että jänikseltä ei voida oikeastaan muuta vaatia kuin porkkanoita. Antoi porkkanan, ja passista se kävi. Kanarian saarten kadulla tuli vastaan kokki, joka oli suomalainen kokki, ja ilahtui hännäkkään nähdessään. Aha, ha, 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 ha. paisti jalkeilla vai? Ei oikeastaan, hän sanoi. Olen menossa naamiaisiin. Oikeasti olen leijona, mutta leikisti jänis. Kokki kirkaisi ja kipitti karkuun, minkä kokinkin tuistaan pääsi. Hän käveli kaupungin halki ja tuli metsään, eikä aikaakaan kun kohtasi kanarialaisia jäniksiä. Kaikilla pitkät hännät, kaikilla korvat solmus. Hän näkäs otti heti esiin haitarinsa ja soitti maammelaulun. Se tehosi. Kanarian jänisten hännät heiluivat musiikin tahdissa ja korvien solmut höllennivät aivan silmissä. Hän näkäs elekkelellä kysymään, että miten ja missä on korviin saatu noin somat solmut. Kanaria jänikset heti kertomaan elekkielellä tietysti, että kaupungissa on erikoinen korvien solmimisliike, jota pitää muuan merillä ollut ja siellä solmujen tekoon erikoistunut jänis. No, eipä muuta. Miehissä sinne. Ja siinä samassa oli hän näkkäällä solmut korvissa. Kaiken kumman kukkuraksi jänis vielä ruskettuikin auringossa. Ainoastaan silmien ympärykset jäivät valkeiksi, koska käytti auringon kilotusta vastaan aurinkolaseja. Täytyy tästä, hän näkäs sanoi kolmantena päivänä tulonsa jälkeen, ja palasi taas jäniksenä reitti koneella kotimaahan, loikki metsään, ja syntyi kaos. Kotijänikset eivät olleet koskaan nähneet ketään, jonka korvat olisivat niin somasti solmuilla. Ja nyt kaikki unohtivat hännäkkään hännän ja tuijottivat vain korvia. Vieraita tuli kaukaa kummaa katsomaan, ja annahan olla. Valitsivat kuin valitsivatkin presidentikseen hännäkkään seuraavissa vaaleissa. Kaikki tohottivat, että omat korvat on saatava solmuun, mutta kukapa niitä solmimaan, kun kotimetsässä ei ollut yhtäkään kauan merillä ollutta ja solmujen tekoon erikoistunutta jänistä. Kukaan ei enää sanonut hännäkästä hännäkkäiksi, mutta presidenttiä kutsuttiin silloin tällöin paikallisessa sanomalehdessä jänöjääräyksissä solmukkaaksi. Tietysti ihan leikisti vain. Presidentti kantoi arvonsa merkkinä kaulassaan kultaista porkkanaa, eikä kenenkään jäniksen päähän pälkähtänyt sanoa häntä housuihin ja heti. Hupsua, entinen hännäkäs nykyinen presidentti tuumi. Kaksi vaivaista solmua korviin ja käyn täydestä. Sellaista on maailman meno. Aivoni ovat täsmälleen samat kuin olivat ennen korvien solmimista. Mutta aivojani ei kukaan ole ajatellut. Niiden tilaa ei ole aiheuttanut sen enempää ihastusta kuin murhettakaan. Solmut korvissa ovat tehneet minusta sen, mikä olen. No, Jokainen jänismaa saa sellaisen presidentin kuin ansaitsee, ja minä olen se, jonka tämä jänismaa ansaitsi. Entinen hännäkäs nykyinen presidentti Tuumi, ja nauroi makean jäniksen naurun tuuminkinsa päätteeksi.